Hei siellä! Tervetuloa Satun nimeltä kasa! Metsässä on kasa. Kasassa on milloin mitäkin. Käpyjä, kukkia, kuusenneulosia, tatteja ja tammenterhoja. Kasa muuttuu vuoden aikojen mukana. Tulkaa, tehdään kasasta kesä. Odottakaa minua. Mitä me tarvitaan? Otetaan kaikkea. Kesällä kasassa pörisee ja surisee. Hyönteiset ahkeroivat. Kesän ukkosmyrskyt ovat jännittäviä. Salamat välähtelevät ja pilvissä jytisee. Kamala sää. Miten meidän käy? Mennään suojaan. Myrskyn jälkeen metsä on hujan hajan. Kasakin on vinksallaan. Loppuiko se? Taisi loppua. Eläimet kömpivät pois piiloistaan. Ilma tuoksuu raikkaalta. Syksyllä metsä on värikäs. Kirjavia lehtiä tippuu kasaan. Maahan putkahtaa sieniä. Marjat kypsyvät. Syksyllä tuuli kohisee ja sade ropisee. Lehdet tanssivat taivaalla. Hyi, märkä. Siili tuo kasaan oksia, lehtiä ja rapsakoita risuja. Minäpä nyt vähän puuhastelen. Mutta mistä minä aloitan? Hommaa on niin paljon. Mikä tuolla metsässä kulkee? Pilkullinenkaan. Minne minä jätin minun porkkanan? Minun aarteeni maailman suurimman porkkanan. No,
tulisi tuota kipatusta väsyttä. Mitä siili suunnittelee? Siili menee talviunille. Metsä on aivan hiljaa. Hyvää yötä, siili. Nähdään keväällä. Se odottaa talvea. Talvella alkaa satamaan lunta. Lumi kutittaa kasaa. Kasa pinnistelee. Se on ihan paikoillaan, ettei siili herää. Metsä peittyy lumeen. Lunta on valtavasti. Kasa ei enää itsekään tiedä, missä se on. Lumi on hauskaa! Niin on! Etpä sano niin! Minulla en olisi niin varma. Kylmän lumen alla on lämmintä. Hei, oraava! Tuo kumma täällä kuorsaa. Ei herätä niitä. Ne on ne talviuniset. Eläinten puuhat ihmetyttävät kasaan. Jotkut nukkuvat tuhisevat talven yli. Toiset vilistävät hangella. Kohta tulee kevät ja linnut paljon. Kasakin nukahtaa talviunille. Se näkee unta muuttolinnuista. Keväällä lumi sulaa lätäköiksi. Vesi vie mennessään lehdet, neulaset ja tikut. Siili ei tykkää lätäköistä. Märkä. Missä se kesäluu? Puihin ilmestyy pieniä silmuja. Linnut palaavat etelästä. Siemenistä puhkeaa uusia kasveja. Kasakin vihertää. Orava rakentaa poikasilleen pesän. Pesä keinuu kevät tuulessa.
tullessa. Kevät on uudelleen syntymisen aikaa! Niin on! Kiire on! Taitaa olla. Kaikki näyttävät olevan tänään niin kamala ahkeria. Mutta kuivempaa saisi kyllä olla. Jalat litisee. Tule leikkimään minun kanssa. Anteeksi, että kysyin, mutta oletko sinä Pupu? Minä olen Pupu A-puppeli ja A tarkoittaa aurinkoista. No, kiva kuulla. Minä tunnen monta kivaa Pupua. Jäin vaan miettimään, että oletko sinä Pupu, kun sinulla on tuollaisia pilkkuja ja niin hirveän lyhyet korvat. Kaikilla tuntemillani Pupuilla on pitkät korvat ja he ovat ihan valkeita. Ai on vai? Minulla on näitä pilkkuja. Kerran vain talviturkki, ne ei vaihtunutkaan kokonaan ja siitä lähtien minulla on ollut tällaiset talviturkkipilkut. Näyttäisikö pahalta? Ei toki. Meitä siilejäkin on paljon erilaisia. Toisilla on tummemmat piikit kuin toisilla ja no nenän mallikin saattaa vaihdella. On pitkää, pätkää, leveää ja kapeaa. Mitähän muuta? No, en minä tiedä, ei sillä oikeastaan ole mitään väliä. Minä kun jo luulin, että en tiedä kuka minä olen ja mitä minä sitten olisin tehnyt. Minulla on niin pitkään ollut näitä pilkkuja. Ja korvillakin kyllä kuulen yllättävän hyvin, vaikka nimikorut ovatkin. No, älä huoli. Meille on kaikille täällä tilaa ja me olemme kaikki arvokkaita juuri sellaisina kuin olemme. Niin ja mikäs leikki sinulla oli mielessä? Niin se. Pidetään kasahyppelyn kevätkisat. No, mahtaakohan siinä kastua kuinka pahasti? Eikä mitään. Kokeile vaikka. Tämä on älyttömän hauska. Kohta on kesä. Ja kaikki alkaa taas alusta. Tällainen oli tarina kasasta jo vuoden ajoista. Kiitos, että kuulit.